mennään seuraavaksi eteenpäin ja meillä on seuraavaksi vuorossa Pertti Järventausta, professori Tampereen yliopistosta. Ole hyvä. Kiitoksia. Joo, tosiaan energiayhteisöistä voitaisiin lähteä liikkeelle siitä, että tämä on niin kuin Euroopan unionin uuden sähkömarkkinadirektiivin mukanaan tuoma uusi oikeudellinen toimija tähän energiamarkkinaan. Sähkömarkkinadirektiivin keskeinen näkökulma on asiakkaan roolin korostaminen, asiakkaan roolin vahvistaminen. Nämä energiayhteisöt on yksi ilmentymä siitä, miten sitä asiakkaan roolia tai asiakkaiden roolia yhdessä voidaan vahvistaa ja mahdollistetaan sähkön käyttäjille, asiakkaille yhdessä hankkia uusiutuvaa energiaa, erilaisia varastointiratkaisuja, sähköautojen latauspalveluja, joustopalveluja, eli sitä yhteisöllisyyttä ja paikallisia ratkaisuja. Taustalla tietysti on se, että tässä meillä on se 10-15 vuotta aikaa tähän energiamurrokseen myötä vastata ilmastonmuutoksen haasteisiin ja me tarvitaan kaikki toimenpiteet, joilla tätä uusiutuvaa energiaa pystytään lisäämään. Ja tällä, niin kuin Mikkokin esitti, niin se, että asiakkaat osallistuu näihin investointeihin entistä enemmän, me saadaan lisättyä sitä kautta sitä uusiutuvaa energiaa tähän koko energiajärjestelmään. Mutta tosiaan energiayhteisöjä on hyvin erilaisia ja niin kuin Sannikin toi esille näitä erityyppisiä yhteisöjä. Mutta jos me puhutaan vaikka kiinteistön sisäisestä energiayhteisöstä, niin taloyhtiöt, asunto-osakeyhtiöt on luontaisia yhteisöjä ja itse asiassa ne on jo energiayhteisöjä tänä päivänä. Lämmityksen osalta monessa tapauksessa kaukolämmitys hoidetaan yhdessä tai tehdään se maalämpöratkaisu yhdessä. Ja niin kuin meidän pitäisi nähdäkin, että jos me sen lisäksi, että on tämä hyvityslaskentapalvelu yhtenä vaihtoehtona, joka astui nyt vuoden alussa voimaan, niin jo vanha sähkömarkkinalakikin ja edelleen on mahdollista tehdä ratkaisuja, jotka perustuu niin sanottuun takamittarointiin, jolloin se taloyhtiö voi hankkia yhteishankintana sen koko sähköenergiansa, se hankkii sen lämpöenergiankin, sillä on yksi verkkoliittymä ja sitä hoidetaan niin kuin keskitetysti siinä taloyhtiössä. Siihen yhdistyy pihalla olevien sähköautojen latauspalvelut, lataustehohallinta. Uusissa kohteissa tänä päivänä pitää mitata myös huoneistokohtaisesti vesimittaukset. Eli niin kuin yhdellä automaatiojärjestelmällä, yhdellä sisäisellä järjestelmällä me voidaan saada huomattavasti tehokkaammin toimiva ja kustannustehokkaammin toimiva järjestelmä. Ja niin kuin laskelmien mukaan niin tämän tyyppinen kiinteistön sisäinen energiayhteisö niin voi olla tuhansia euroja vuodessa edullisempi ratkaisu kuin nykyiset mallit tai jopa tämä hyvityslaskentamalli. Isommissa kohteissa voidaan puhua viisinumeroisesta luvusta, mitä se vuositasolla voisi olla kustannussäästönä, jos me todella hyödynnetään energiayhteisössä tämä sektoriintegraatio, eli sähkö, lämmitys, liikenne ja niiden yhdistäminen siinä yhteisön toiminnassa. Ja nämä tämmöiset paikalliset ratkaisut on sitten myös niitä, joissa nämä automaatiojärjestelmätoimittajat, palvelutarjoajat pystyy rakentamaan ratkaisuja, jotka sitten on niitä vientiliiketoiminnan ratkaisuja. Et meidän pitää sen lisäksi, että me tehdään tätä suomalaista järjestelmää, niin koko ajan katsoa myös, että mistä me tehdään niitä uusia tuotteita, joille maailmalle voidaan myydä. Ja nyt sitten tämän direktiivin myötä nämä energiayhteisöt on uusi markkina-alue. Se on siellä eurooppalainen markkina-alue. Tällaisia on USA:ssa, täällä on Aasiassa, jonne sitten suomalaiset toimijat vois mennä digitaalisilla palveluilla tarjoamaan uusia ratkaisuja. Mm. No nimenomaan myös tämä EU:n puhtaan energian paketti mahdollistaa tätä osallistavampaa toimeenpanoa ja myöskin palvelut ja teknologiat tässä koko ajan kehittyy. Mutta mitä jos ihan kaikille ei ole tämä sähkön jakelu tuttua, niin miten sä kuvailisit sitä, että miten tätä julkista sähkönjakeluinfraa voitaisiin parhaiten nyt hyödyntää, kun näitä mahdollisuuksia, mitä mainitsit, niin maailmassa nyt on? Et tosiaan, jos energiayhteisön näkökulmasta katsotaan, niin meillä on näitä kiinteistön sisäisiä energiayhteisöjä, siellä erilaisia ratkaisuja, eli kiinteistön sisällä tai kiinteistöryhmä, joka on siis vierekkäin olevat kiinteistöt, joilla on sama hallitsija, niin pystyy rakentamaan omia ratkaisuja. Sitten on näitä paikallisesti hajautettuja yhteisöjä, jotka toimii hyvin lähellä toisiaan, mutta on yhteydessä toisiinsa sen yhteisön toiminnassa sen julkisen jakeluverkkoyhtiön verkon kautta. Ja sitten on puhtaasti hajautettuja yhteisöjä, voi olla tämmöinen valtakunnallinen tuulivoimala, joka sitten yhdistää näitä yhteisön jäseniä. Mutta tämmöisessä paikallisessa
hajautetussa yhteisössä, esimerkiksi yhden muuntopiirialueella, niin siinä se jakeluverkkoyhtiön verkko ja jakeluverkkoyhtiö on yksi kumppani tässä energiayhteisössä. Se tarjoaa sen infra-alustan, jonka päällä tämä yhteisö voisi toimia niin, että siinä paikallisesti tapahtuu tiettyjä energiansiirtoja. Voidaan hankkia se yhteinen aurinkovoimala siihen lähipellolle ja hyödyntää sitä jo olemassa olevaa verkkoa jakeluverkkoyhtiön kanssa. No, ihmisiä tietenkin kiinnostaa hinta ja erityisesti tämän siirron hinta on jatkuva julkisen keskustelun aihe. Jos ajatellaan, että siirrytään tämmöisiin yhteisöllisempiin energiantuotantotapoihin, niin miten varmistetaan, että tämän julkisen verkon kustannus on niin kuin oikeudenmukaisella tasolla? Mä lähtisin oikeastaan siitä, että niin kuin ylipäänsä tässä keskustelussa ja niin kuin lähdetään tästä hinnoittelusta, niin tämmöinen avoimuus ja läpinäkyvyys olisi hyvin keskeinen asia. Eli silloin, jos se yhteisö toimii sen julkisen jakeluverkon yli, eli hyödyntää julkista jakeluverkkoa, niin siitä pitää tietty ilman muuta verkkopalvelumaksu maksaa. Mutta siihen voisi muodostua joitain kannusteita, on ne sitten verotuksen kautta tai sitten verkkopalvelun hinnoittelun kautta. Euroopassa on erilaisia malleja tähän rakennettu. Mutta tässä voisi oikeastaan ajatella, että voitaisiin soveltaa nykyisen sähkömarkkinalain 57 pykälää, joka tarkoittaa sitä, että joka sanoo ihan suoraan, että sähkön käyttäjälle pitää esittää erittely siitä, mistä sähkönjakelun hinta muodostuu. Ja nyt sitten tämmöiselle yhteisölle, yhtä lailla kaikille asiakkaille, olisi luontevaa, että kerrotaan, mitä kustannuskomponentteja siihen sähkönjakelun hintaan sisältyy. Me puhutaan lainsäädännöllisestä monopolista, niin olisi hyvin luontevaa, että kun se asiakas euron maksaa, niin kuinka monta senttiä siitä eurosta menee siihen verkkoinvestointeihin, paljonko operatiivisiin kustannuksiin, paljonko verkostohäviöihin, paljonko kantaverkkopalvelumaksuihin ja paljonko omistajalle, niin kuin pitää mennä myös omistajalle tietty osuus. Ja tämän avaaminen asiakkaille niin varmaan lisäisi tämmöistä läpinäkyvyyttä kaiken kaikkiaan, mutta erityisesti silloin, jos me halutaan energiayhteisöjen toimivan tämän jakeluverkon yli, niin tämä on niin kuin ehdoton edellytys, jotta se yhteisö ymmärtää, että tämä verkko maksaa, tästä pitääkin maksaa, ja sitten pitää se oikeudenmukainen maksu maksaa sille verkkoyhtiölle, ja se on myös sitten niille muille asiakkaille näkyvä, läpinäkyvä, että mitä siitä maksetaan. Eli tässä myös just se tiedon saaminen ja mahdollisimman avoin tiedottaminen on ihan keskiössä, että ihmiset tietää, mistä ollaan päättämässä. Se on myös oma kokemukseni, mikä tulee tähän sähkön siirtohintakeskusteluun. Kiitos kovasti Pertti.